Wansi saa kookospähkinöiden hakemisen näyttämään niin helpolta. Tässä on sitä oikeata tekemisen meininkiä. Länsimaiset salirotat menköön itseensä niiden ilmastoitujen punttisaliensa kanssa. Yeah, that was awesome. This experience way of cutting it. Yeah. Oh, yeah, no, Miss Mama, I'm a lab. They don't try it. Yeah, and it's ready. Eli mulla on siis tämmönen, sanotaanko lusikka. Se on vaan niinku leikattu tosta kuoresta. Ja sit sillä kun kaapii, mitä lähtee tätä valkosta. Tää on siis todella herkullista. Tää on siis tämmöstä niin hyvin vaikea kuvailla, ei oikein osaa verrata mihinkään. Ja tosiaan se, mitä mä pääsin nyt sitten näkemään kaiken tämän, miten tää haetaan ja leikataan syöntikuntoon, niin tosiaan tapasin Manuelin sisarenpojan. Mä olin tuolla aiemmin jo morjestunut sitä yhden kerran hostellilla, mutta nyt sitten kun mä olin tulossa tänne rannalle, niin takaisinpäin, niin sit mä tapasin sen tossa ja sanoin, että mä aion mennä vetää yhden kookospähkinän. Ja tosiaan ostanut sen tuolta yhdestä kojusta, mutta sit se sanoi, että hänellä on tässä näin, missä hän majailee, niin hänellä on täällä näitä. Tosiaan, siis nämä on haettu noista puista, mitkä on nyt tuossa yläpuolella. Että hänellä on tässä näitä, että tuu mukaan, että niin hän pyytää kaverinsa kiipeämään meille se kookospähkinät ja tässä sitä ollaan. I'm Adams Mohammed, a bodyguard to the Member of Parliament here in Winneba. I've been in Winneba for a while now, and Winneba is a very nice place to live. Especially we have this festival, this Abuachiri festival. We have this Masquerade festival, which is the fancy dress. My dream country is Finland. I want to visit Finland one day because I heard a lot about Finland and I know how good that place is. I feel like going there one day to pay people a visit, to meet friends there in Finland. And yeah, in Winneba, you have a lot of things people from outside would like to see. So I wish people from Finland will come around and then experience a lot of things here in Winneba. Winneba is a nice place. It's a nice place. And there I met a good friend who is Elias. Elias is a very good friend, and I like him. I like what he do and then how he is. And I wish one day I'll be there with Elias to meet people there. Thank you. That is nice. All right. Tänään meillä on ruokakornerissa ruoka nimeltään Red Red. Se on tosiaan perinteinen ghanalainen ruoka. Siinä on muun muassa papuja, sipulia, mausteita. Aika hyvä sellainen. So, eat red in your family. If you eat red, you get in peace and harmony and friendly. So Gabriel, you think we should also eat red in Finland? A lot of it. Oh, you can eat red in Finland. Every country you can eat red. So it's healthy and it's good. Yes, so we should eat it. You can eat in Finland, Germany, India, Norway, Norwegian, Denmark, Africa, Ghana, even Ghana that we intentionally eat.
Ja tältä näyttää Red. Nopealla vilkaisulta siitä nyt ainakin tunnistaa papuja ja porkkanaa, sipulia. Mausteita on aika mukavasti. Taitaa olla tomaattipitoinen kastike. Eli se on tämmönen ikään kuin pataruoka. Ja sitten meillä on tällainen lisäke tälle ruualle. Tää on nyt hyvä tietokilpailukysymys, että mikä tää mahtaa olla. Voitte hetken aikaa katsoa ja miettiä, että mikä tämä voisi olla. Minäkin mietin alkuun, että tämähän on banaania. Vaan kun ei ole. Tää on tosiaan plantain. Eli kun mä ensimmäisen kerran söin tätä, niin mä olin aivan varma, että se on banaania. Ja se oli, tämä siis Red oli ensimmäinen ghanalainen ruoka, mitä mä varsinaisesti maistoin, niin kuin tällainen lämmin ruoka. Ja mä ajattelin, että no okei, että paistettua banaania, että mikä siinä. Mutta sitten kun mä jälkikäteen kysyin vähän kavereilta, että mikä tää juttu oli tai jotain, mä puhuin, että mä söin banaania Redin kanssa, niin mulle vähän todettiin naureskella tai hyvän tahtoisesti pidettiin huvittavana tätä mun mielijohdetta. Mutta siis plantain on täysin eri kasvi kuin banaanista, ei voi syödä raakana ja se on niinku käytetty tähän tapaan. Vähän niinku jotain juuresta olisi. Mä en oikeastaan tiedä, että tää voi olla joku juureska, mutta käytännössä käytetään samalla tavalla kuin Suomessa ihan perus vaikka porkkanaa tai perunaa. Ja jotenkin tämä pala tässä, niin tää on niin banaanin näköinen, että kyllä mä oon itselleni aika armollinen sen suhteen, että mä tosiaan tän banaanin sekoittanut, että en oo ottanut kovaa syyllisyyttä siitä. Nyt viikossa mä oon maistanut itse asiassa aika montaa ghanalaista perinteistä ruokaa. Ja ehkä 2 sellaista suurta linjaa mä voisin vetää verrattuna suomalaiseen ruokaan. Eli että annoskoot, niin ne on pikkusen isompia kuin Suomessa sanoisin. Että siis mulle käy Suomessa hyvin harvoin selle, että ruoka-annos on ravintolassa niin iso, että ei pysty syömään sitä. Mutta sitten täällä on niin oikeasti ollut siis pari kertaa sellainen tilanne, että ruokaa vaan on niin paljon siinä yhdessä annoksessa, että sitä oikeasti saa lapioida todella kauan ja tulee jo ähkyn puolelle. Ja ehkä toinen pointti, mitä sanoisin ghanalaista ruoasta, niin se on tulisempaa ja mausteisempaa kuin suomalainen ruoka. Että no siis pippuria on joissain ruuissa aika paljon. Ja sitten ihan siis chiliä. Chiliä on myös aika reilusti. Et toki se on tehnyt pari kertaa sen, että kun mä oon syönyt, niin ei välttämättä mennyt jaksa syödä loppuun, kun ruoka on ollut niin mausteista, että mulla on ollut sitten aivan niinku hikikarpaloita, silmäympärykset ja niinku polttelee suussa ja tälleen. Mutta täällä mä oon kyllä pysynyt ruuassa hyvin, että ei oo valittamista. Ghanassa ja Suomessa asioita jäsennellään ja merkityksennetään hyvin erilaisin keinoin. Yleisenä huomiona sanoisin, että suomalaiset ajattelevat enemmän numeroiden kautta. Itselläni esimerkiksi on jonkinlainen pakkomielle optimoida omaa toimintaani. Saatankin käyttää Google Mapsissa paljon aikaa, vain löytääkseni sopivimman reittivaihtoehdon. Täällä kysyin kerran paikalliselta, että miten monta kilometriä naapurikaupunkiin on. Hän ei käsittänyt kysymystäni lainkaan. Lypsämällä sain selville, että taksimatka sinne maksaa 6 sediä. Siitä päättelin, että kyse on ehkä puolen tunnin ajomatkasta. Verrattuna Suomeen, Ghanassa työn ja vapaa-ajan välinen ero on häilyvämpi. Suomalaisen korvaan tämä kuulostaa stressaavalta. Ghanalaiselle se tarkoittaa mahdollisuutta nauttia elämästä yhdessä muiden ihmisten kanssa tai vaikka ottaa nokoset työajalla. Vaikka Suomen bruttokansantuote asukasta kohden on päätä huimaava Ghanaan verrattuna, ei se ole kolikon ainoa puoli. Moni suomalainen elää valtavissa paineissa erilaisten odotusten vankina. Siinä voi olla yksi syy sille, miksi suomalaiset vuodesta toiseen örveltävät Ruotsin laivoilla. Ghanalaisilla en ole nähnyt olevan tarvetta vastaavaan toimintaan. On ilmiselvää, että suomalaisella ja ghanalaisella elämäntavalla on omat hyvät puolensa molemmilla.
Unelmani onkin yhdistellä niitä parhaani mukaan. Nämä ovat monimutkaisia ja paljon ajatuksia herättäviä asioita, joten on hyvä, että niitä ehtii pohtimaan koko kevään. Meillä on täällä pala. Tää on lehmän polvea. Tää on osa tätä ruokaa. Ja justiin mä oon kanssa syönyt täältä palasen lehmän nahkaa täältä, niin nyt maistetaan vielä tätä niveltäkin sitten. Veikkaan, että aika paljon kalsiumia.